Tai tuo 2. Johtajaksi tärkeämpi tehtävä vielä. Ja kun tulee vastaan ongelma, niin tärkein tehtävä on etsiä, kuka olisi paras ihminen tekemään. Niille johtui meille tietysti aivan erinomainen apu, koska meillä oli suuri etuoikeus. Niin. Mun tyttönimi on ollut Vuorenvirta. Joo, Vuorenvirta. Meillä keskijohto pystyy sitten yhtenäisesti viemään asioita eteenpäin, eikä niin, että kaikilla osa-alueilla on sitten vähän erilainen johtamistyyli. Tavoitteet, jotka pitäisi linkittää näitä kaikkia päivittäisen johtamisen ja sitten viestimään mieluiten monenkin ihmisen kanssa aina yhtä aikaa sitten. Ja se on yksi avain. Suomen talouselämä Suomen päättäjänaisissa niin on ollut 2 kertaa siellä kärjessä. Ja 3 kertaa. Lehti kertoi väärin. Olin 7-vuotias potissa, niin se oli laajentunut yli 2-kertaiseksi ja tulokset oli aika mukavaa. Tämä vaatii sivukkuutta pitkälti. Mutta että myöskin, mitäs tämä kertoo, jos on 0,2% sairauspoissa? Mitäs teidän mielestä kertoo?